vedetään hyvä peli tuohon viimeiseen ja nautitaan joka hetkestä niin hyvillä mieli. No oma kausi silleen ihan suht tasainen ja ollut silleen tyytyväinen, että Kentällisen kanssa meillä on mennyt niinku suht tasaisesti koko kausi, ollaan pystytty kyllä pelaamaan hyvää lätkää niinku kauden mittaan, mutta sen enempää sitä nyt hirveästi tässä on miettinyt, että se on tulee jos on tullakseen ja kun on vaan pystyy pelaamaan vielä hyvän viimeisen pelin, niin se on tärkeää. No totta kai kiitos tästä kaudesta ja kiitos ehkä mun puolesta menneestä vuodesta, mutta vedetään tää kausi kunnialla loppuun ja pidetään hauskaa vielä tää ilta. Yeah, we're obviously excited to play this last game here. It's obviously a bit bittersweet. I think we still wish we could be playing past tonight, but that's the way it goes sometimes. But overall, I think the team's excited for tonight's game. It's been good, I think. I think it's been a bit up and down at times with a few injuries here and there, but overall, I'm happy with how I've done so far and looking to finish it off in a good way tonight. Yeah. No, it's been great. The 3 years have been amazing here. Got to know a lot of people around the city, and my teammates here have been also really good. The city's awesome. It's really similar to back home, and so I'm really comfortable here. It's been an awesome 3 years, and I have great memories. No, ainoa tavoite on tänään voittaa. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Kyllä mä lähden ehkä niinku tässä vaiheessa, kun sarjasijoitus on mitä on, niin en ehkä joukkuetta lähde sillä meidän joukkuepeliä, mutta yksilöitä jos nostasin tuolta, niin Jere Lassila on ihan selkeä onnistuja tuossa joukkueessa. Jesse Pulkkisen nousu liigajoukkueeseen, toinen onnistuminen siinä. Ja totta kai olihan meillä niinku se syksy, siinä oli ihan hyvää työntöä ja näin poispäin, että silloin ehkä niinku se tuloskin oli meidän puolella, mutta siinä ehkä nyt mitä nopeimmin tulee mieleen teille. Totta kai niin kuin omien vahvuuksien kautta aina lähdetään niin kuin pelaamaan, että pyritään nostamaan niitä meidän, niin kuin, että saadaan nopeat puolustukset tuossa ja sinne hyökkäyspäähän vieritettyä sitä. Ja sitä meidän kaivattua hyökkäyspeliä, kun miettii meidän rosteria, niin kyllähän meillä erittäin hyökkäysvoittoinen joukkue kuitenkin on ollut koko kauden, että halutaan siellä sitä kiekkoa pelata ja luoda maalipaikkoja sieltä. Lukko totta kai me ollaan valmistauduttu tähän niin kuin kaikkiin muihinkin peleihin, että sieltä heidän hahpi esimerkiksi paljon tuohon keskustaan tunkee, niin meidän pitää olla tuossa keskustassa tosi tiiviitä tänään ja sama homma heidän niin kuin riistopelaaminen, että ne kääntää nopeasti sitä kiekkoa, mutta kyllä meidän pitää saada ne riistot nopeasti, että siitä heitä on rokotettu sitten taas, että riistoista nopeasti ylös ja käytetään tuota painotonta puolta, niin sieltä löytyy sitä pelitilaa. Ihan varmasti niin kuin joka ikinen haluaa jättää tästä kaudesta kyllä jonkunlaisen hyvän kuvaa ja voittaminenhan se on niin kuin ainoa juttu, mikä tuosta jättää hyvän kuvaa, että kaikki laittaa itsensä likoa. Me luvataan se, että me laitetaan ihan kaikki likoa ja mä toivon, että yleisö löytää tänne paikalle sitä todistamaan.